Siellä on naapurilla mennyt kumiautosta puhki. Mahtaa vituttaa aamulla, kun lähtee töihin. Toisaalta, mitä se on semmoinen porvari ajaa auto? Ajaisi fillarilla niin kuin muutkin. Tai kävelisi niin kuin toi äijä tuossa. Toi on päällikkö toi äijä. Se kävelee paikasta toiseen. Niin, sitä pitää tehdä. Ja tuollakin. Tuolla on joku autoperhe tuollakin. Niin, tuolla. Just. Menkää pois. Pois.